Moikka taas! Tällä viikolla vuorossa on breakdance. Mä en osaa sitä millään tavalla, mutta tätä varten mä olen katsonut breakdancein alkeita ja harjoitellut sieltä 3 liikettä. Mä näytän ne nyt tässä. Ensimmäinen on inkkari. Se menee näin. No. Toinen liike on rapukarhu. Mennään maahan. Kokeillaan, miten tää menee. Noin. Ja kolmantena spinnit. Hyvä. Noita vaan rohkeasti kokeilemaan. Ja edelleen pidetään itsestämme ja toisistamme hyvää huolta. Moikka!